Se on Pevukka täällä, moro. Tervetuloa taas CSGO-valvomaan Overwatchin pariin. Ja siitä on pitkä aika, kun viimeksi on tehty tällainen valvomo-video, niin ihan kiva palata tämmösen ääreen taas kattoo. Joo, mikäs täällä on tilanne taas? Suspect 814. No, ei ainakaan vielä ensi statseessa silleen niin epäilyttävä. En sitä nähnyt niinku aikaisempia kerroksia, että en tiedä vielä oikein sanoa mitään, että mitä on tapahtunut. Olisiko sitten klutsannut jonkun tilanteen tai jotain vastaan? No siitä äkää sitä hedua. Siitäkin hedua. Ainakin headshotteja tulee, jos ei muuta. Aika varmasti mun mielestä veti tuon silleen, että niinku... Ei, se ei tainnut ollenkaan kattoon niinku... No joo, siis... Joo, se tappui sitä tyypi. Mutta niinku... Tuo on vähän taas silleen, että mä olisin ehkä itse pelannut hieman eri lailla. Katsotaan, mitä tapahtuu. Tulee kaksi longilta puskeeko ne lävit? Ei, ne jää oottelee. Mä katson tota minimappia tossa asemalla ylhäällä. Kuolee peltset. Ei kuole. Nyt kuole. Sitten se menee plänttiin. Tietää, ettei siellä ole ketään. No joo, oma kyllä varmaan on nytten kertonut, että siellä ei näkynyt ketään. Siellä omat saattaa kertoa, että joo, viimeinen tai viimeiset on täällä longikopilla. Näin ainakin veikkaisin. Jotakin semmoista. Joo, nyt vetää jo 12.14. Tuohonkin on niinku osuttu jo oven lävitä valmiiksi. Joo. Tosiaan, kertokaa taas sitten alapuolelle kommentteihin, mitä te olitte mieltä. Ja laittakaa just vaikka aika, että milloin on tapahtunut jotain, jos multa siis jää huomaamatta silleen. Oikeesti tullut niin hyviä niin kun, kommentteja teiltä, niin kun te olette seurannut. Sanonut just aina, että kyllä sillä oli niin kun Aimin poikasta tavallaan tuossa kohtaa tälleen, mitä mä en olisi saattanut huomata. Katsotaan, kattoiko tuo yläetken tuolta. Tai sitten ei mene ollenkaan. No niin, 1v3 tilanne, katsotaan klutsaako. Mä voin sanoa ihan reilästi, että mä en pystyisi tuolle edes ampumaan. Mä en tiedä, onko se nyt tää KTV tavallaan laki tai semmonen vai mikä on. Joo, puukko käsi juokse. Hei, joo, me... Niin, mitä? Ei voi olla midissä. On pakosti siellä, niin... Tää jätkää jotain pommia! Ei mitään, niinku... Juoksee vaan hakemaan sen suoraan. Juoksee pulkokäsi silleen, että ei voi tulla siitä midistä. Se ei voi olla siinä, niinku... Nyt tätä kuulee kyllä, mutta siis kuitenkin... Tää 17.14. Tää on kyllä vähän haiskahtas, mutta niinku... Voihan se olla tietty smurfikin, niinku aina moni sanoi, että joo, se vaan smurfaa tai tälleen, mutta niinku... Tiedä sitten, että... Varmaks sano. No joo, nyt sellainen yksi ET, se näki sen siitä. Vilaukselta. Mitähän sä koit? Sä koit, että onks sillä avikka, kato midissä, joo. Aika helpon näköistä, ettenkö sanois. Kertokaa tosiaan, mitä te ootte mieltä, että... Onko tällä VH-ta? Tai onko vielä niinku Aiminkin siinä mukana? Tää on vähän taas tämmönen, että smurfaako tää? Vai koodaako tää?
Kyllä vähän sanoisin, että on tällä jotain aimia. Tossakaan se ei mennyt kuitenkaan niinku tappaa sitä pittityyppiä, vaikka se on siellä. Että koittaako tää niinku peitellä? Vai pelaako tää nyt oikeesti muuten vaan hyvin? 19 tappoa? Vai onks tällä joku sitten... Siitäkin on headshottia, mutta ei niinku lähtenyt heti, että ei silleen niinku... aimbotti tai niinku triggeri tälleen otan niinku... No nyt tää ei ainakaan tiedä, missä vihollinen on. Tai jos ei se sit infonnu omille tuossa, että omat jos aika... aika vauhdilla kattoo sitä pittiä tuossa, mutta siis... Tää voi olla, että mä vaan koitan syyllistää tätä mahdollisimman paljon, mitä sitä nyt seisoo. Odottaa sinne jonkun aikaa. Me voi olla jo, että kirjoitti jotain tai vastaavaa. Tää on yleensä aina kun, että niin kun joko vihollinen käy niin kun liivaa pelissä, tulee takaisin tai niin kun jotain tämmöstä, niin rupeaa aina vähän miettimään, että mitähän toi jätkä nyt oikein tekee. Että onks näin oikeesti vaan jotain ongelmia? Connection probleemaa tai jotain. Tossakaan se ei tavallaan odottanut tota niinku... Toi tulisi ikkunasta, tai se tuli just semmosella ajoituksella, että se ei oikein kerennyt siihen mukaan. Niinku aika rohkeasti silleen menee. Kyllä se joo näki sen pää sieltä vilaukselta. Ja tosiaan muuten sitä ajattelin vielä mainita tässä, että niinku, jos te haluatte nähdä enemmän näitä Overwatcheja tälleen, niin tulkaa ihmeessä katsoa mun striimiä. Siellä mä pelailen CS, pelailen katsojien kanssa, eli päästä vaikka mukaankin pelailee. Yleensä jo otetaan niinku ylikultanova rankkisia mukaan pelaamaan, ja siitäkin vaan headshottia, mutta siis niin, yleensä otetaan niinku ylikultanova rankkisia mukaan pelaamaan. Itse on tällä hetkellä maininnut Legendary Eagle, ja tota... Smurfilla, tai mulla on jo muutama smurfi. Mulla on tavallaan käytännössä yksi silver smurfi, mutta mä en sillä niin hirveänä pelaile. Ja tota, sit mulla on niinku tota seriffi, eli DMG smurfi, millä mä pelailen yleensä, niin sen takia yleensä niinku kultana vasta ylöspäin. Tai silleen, että niinku on vähän sitä niinku osa, niinku, en mä sano silveritä huonoksi, mutta sitten on vähän sitä niinku pelitajua kehittynyt tai silleen. Niin kun, pääasia se, että niin kun kuuntelee tiimiä, mitä sanotaan, minne mennään, ja sitten tota, että niin kun, itekin aina info, että missä vihollinen menee tälle. Vähän tuo jätkä teki tuossa, katsoiko tää heti tuo auto. No joo, siis ihan tavallaan perus, että katsotaan joo auto. 25 tappoa, kyllä tää vetää aika hurjasti, että niinku... Tää on vähän tämmönen, että tekis mieli reporttaa, niinku, jos mä olisin pelissä, niin mä olisin varmasti jo reportannut ton tyypin. Niinku, vetää noin paljon tappoja, vaikka jo eihän se käynyt aina, mutta siis niinku semmosia tilanteitakin, niinku, että... Niin. Joo. Ja tosiaan, tulkaahan sit kattoo mun striimiäkin, niinku. Kaikki jo ei tiedä tällä YouTuben puolella, että mä striimailen. Niinku välttämättä, niin ajattelin nyt vaan sanoa tässä ääneen, että tulkaa katsoa ja muuten osallistukaa siihen YouTubessa olevaan giveawayhin niinku tätä aikaisempi video. Tota, siinä mä annan AVP Redline, eli tuon punaviiva annan pois. Koska nyt ollaan niin lähellä 900 tilaajaa ja sitten ei olisi kaukana enää 1000 tilaajaakaan. Niinku olisi aika hullua kyllä saada 1000 tilaajaa rikki. Et kiitoksia vaan kaikille teille, ketkä olette tilannut mun kanavan ja tukenut mua ja tälleen. Mutta niin, nyt fokus tähän valvomun päätökseen. Joo. Tota, avustettu tähtäys. Mä sanoisin, että ei riitä. Ja tota,
No avustettu näkymä. Oli muutama semmoinen tilanne, että kyllä se tuntui aika hyvin tietävä, mutta kyllähän ne oli tavallaan semmoisia peruspotteja, mitä tekisi, mutta niin kuin, että sekin, mikä mua eniten ehkä mietitytti, oli se, että siellä oli pommi siellä CT-pasen tai P-rinteen siinä välissä, niin kuin keskiovien siinä takana, silleen oli pommi, niin miksei sitä mennyt hakemaan, miksi menee suoraan niin kuin CT-paseen hakemaan sitä niin kuin autosnaipperi, kun se oli vai tälleen, niin miksi se menee suoraan sitä hakemaan, eikä niin kuin jää. Tai ota pommia ja lähde peille plänttimään, kun peillä ei ole ketään, sen se tietää. Niin se vähän oli semmoinen, että rupeat niinku mietityttää, että onko tuolla nyt ihan puhtaat ja hotbussissa vai mitä se oikein puuhaa. Mutta niinku kyllä mä sanoisin, että vähän VH:n kutina siellä oli. Että voin olla joo väärässä ja sanokaa vaan joo tuonne kommentteihin, että mitä olette itse mieltä ja kuinka pahasti olin väärässä, että oliko siellä mukamassa vielä niin kuin avustettua tähtäystä, vai oliko edes ollenkaan mitään, että niin kuin oliko kaikki silleen, että todisteet eivät riitä. Joo. Ei kai siinä. Mä laitan tälleen, että sillä oli VH. Ei sillä mun mielestä nyt tuntunut silleen oleva avustettua tähtäystä. Tää on mun tuomio tällä kertaa. Ei siinä. Nähdään seuraavalla kerralla luultavasti striimissä, ketkä ei tuu striimiin kattoon, niin nähdään sitten YouTuben puolella seuraavassa videossa. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro. Pelailla. CT. Mun tuuri. Viipi. Oi! No niin. Me aali. Moi YouTube. Se on siinä. 5K. Nice. Huhhuh. No niin, hyvä.